No niin, ja tässä oli tämänkertainen kaulun ja pannu. Kaulunesta en tiedä, mutta jälkimmäistä minäkin olen tehnyt. Mitä sinä täällä teet? Eikö sinun pitäisi olla töissä? Sain potkut. Miten sinä voit saada potkut viinotehtaasta koimaistajan hommasta? No ne sanoo, että mä juon liikaa, kun koe-eristä olisi saanut ottaa vain muutaman lasin. Mutta kun minä olen sitä mieltä, että juoma testataan kunnolla juomalla useampi pullo. Voi hyvänen aika sinua. Sitten ne siirsi mut sinne pienempiprosenttisten viinijuomien puolelle testaajaksi, mutta kun siellä tuli semmoinen ongelma, kun se olisi pitänyt tehdä vaan niin, että vähän maistetaan, syletään pois ja tunnustellaan jälkimakua. Ja mä en suostunut sylkeen niitä pois, koska tosinainen ei syle juomia pois. Niin sitten ne antoi potkut ja sanoi, että tuli kalliiksi, kun mä join kaikki koe-erät. No nyt pois täältä kumminkin. Ei voi tulla aina tänne höpöttämään. No mä menen vissiin taas tupakille. Ja minä tulen vahtimaan, että et käristele joka paikkaan.